Nauhoitan kosmosen erityisessä morjesta, toinenkin mukavaa yrittäjistä. Ja tällä videolla mä haluan käydä semmoisen asian läpi, että kun fysioterapeutti tai personal traineri tai lääkäri tai joku muu terveysalan ammattilainen sanoo, että älä käytä ryhtiremmiä, kun se passivoi sun omia lihaksia. Minkä takia se on nyt väärin? Elikkä käydään nyt sen läpi. Elikkä tässä kohtaa mitä nyt tapahtuu, niin nämä terveydenalan ammattilaiset kyllä, ne on hyvin valveutuneita, ne tietää kyllä mistä ne puhuu, mutta ne ei nyt ole keskittynyt siihen, että mitenkä me opastetaan tämä käyttö. Elikkä tarkoituksena tässä ryhtiremmissä, miten he luulivat, että tätä käytetään, niin on se, että tämä laitetaan päälle ja tämä kiristetään niin tiukalle, että tämä pakottaa ja pitää sut tässä asennossa väkisin. Eli tässä kohtaa, kun tätä ryhtiremmiä käytetään näin, niin se passivoi sun omia lihaksia. Eli silloin sun omat lihakset ei tee sitä työtä, vaan tämä ryhtiremmi pitää sut tässä asennossa. Ja tämä on se tapa, miten he olettivat, että tätä ryhtiremmiä käytetään. Ja tälleen tätä ei missään nimessä kannata käyttää. Vaan tämän tarkoitus on se, että me pidetään tätä riittävän löysällä. Eli me löysytetään tätä sen verran, että se ei vedä sinua väkisin tänne asentoon, vaan aina kun te meinaatte karata tänne eteen, niin tämä kiristyy siinä kohtaa ja teidän keho saa siitä niinku tämmöisen niinku huomautuksen, että hei, korjaapas asento. Ja mitä tässä sitten tapahtuu? Ai niin, korjataas asento. Ja tämä kun toistuu päivän aikana tarpeeksi kauan ja monesti, niin meille syntyy tästä tämmöinen oppimisen kehä, eli tapojen kehä. Ehkä meidän keho saa sen huomioon, että aina korjaa asento, sitten korjaat sen. Sitten tapahtuu taas. Ja tämä kun tapahtuu monta kertaa, niin sun keho alkaa oppimaan taas sen asennon korjaamisen ilman tätä ryhtiremmiä, kun sitä tekee tarpeeksi monta kertaa. Niin sitten tästä tulee lihasmuisti. Ja sitten keho automaattisesti korjaa sitä omaa asentoa. Ja aina kun sä itse sen korjaat, niin sun omat lihakset työskentelee. Eli kun sitä ei käytä silleen kireellä, niin se toimii vaan muistuttajana. Se muistuttajan tarkoitus on se, että saat päivän aikana niitä toistoja, jonka kautta sun keho alkaa oppimaan sitä asennon korjaamista. Ja kun sä itse korjaat sitä asentoa, niin sun asentoa taaksepäin lihakset vahvistuu. Kun huomaa, sä teet itse sen korjauksen, ryhtiremmi ei tee sitä korjausta, vaan sä itse sen teet. Ja sitä kautta se sun luonnollinen hyvä ryhti alkaa palautumaan. Ja loppujen lopuksi, sitten kun siitä tulee pysyvä tapa, ja jos on jotain lihasepätasapainoa, esimerkiksi selkeää heikkoutta, taaksepäin vievissä lihaksissa ja kireyttä edessä olevissa lihaksissa, niin loppujen lopuksi ryhtiremmin voi jättää pois. Kun tällä toistolla, niin ne lihakset, jotka meidän asentoon taaksepäin, alkaa vahvistumaan. Ja rintakehäläiset saa sitä liikkuvuutta, kun se päivittäinen asento alkaa korjaantumaan. Se on se tärkein juttu, että me saadaan se päivittäinen asento korjattua. Se, että me käydään vain jumppaamassa, tai vaan reenataan, tai käydään hieronnassa tai fysioterapeutilla, niin se ei auta, jos me ei saada sitä meidän päivittäistä tapaa kuntoon. Elikkä sitä totuttua asentoa olla näin, jos me koko päivä ollaan näin, ja sitten mennään illalla jumppaamaan, niin se ei riitä, jos me tehdään asioita päivän aikana 90% väärin, ja 10% sitten koitetaan korjata sitä. Ja tämä ryhtiremmin tarkoitus on nimenomaan se, että se opettaa sun kehon korjaamaan sen asennon toimimalla muistuttajana, jotta sä pääset tähän oppimisen kierteeseen, ja siitä syntyy pysyvä tapa. Eli sen tarkoitus ei ole väkisin pitää sua siinä asennossa, eli ryhtiremmi ei passivoi sun lihaksia. Ja nyt nämä ohjeistukset, mitä tuli fyssareilta, lääkäreiltä, personal trainereilta ja muilta, niin he ei todennäköisesti katsonut tätä mun koulutusvideoa tästä, että miten tätä kuuluu käyttää, vaan heillä on se ennakkoluulo siellä, että eläkää käyttäkö sitä, koska se vaan pitää tehdä siinä asennossa. Se on siellä se oletus ollut, mutta se ei ole näin, vaan se on muistuttaja. Ja silloin se ei passivoi teidän lihaksia. Näin. Toivottavasti tästä videosta oli nyt apua, saitte selkeyttä tähän, että miten ryhtiremmiä käytetään ja ymmärryksen nyt siitä, että se ei passivoi teidän lihaksia. Ja näillä terveydenalan ammattilaisilla niillä oli hyvä intentio, niillä on ammattitaito, mutta he eivät nyt katsoneet sitä toimintaperiaatetta, miten me ohjeistetaan tämä käyttö. Näin. Toivottavasti videosta oli apua. Se oli Henry Kipukaupalta. Morjes! Zup!